Morjesta, mä oon Amin, 27-vuotias, opiskelin TAKissa oppisopimuksella. Opinnot sujuu mun mielestä hyvin ja tykkäsin koulusta ja opettajista paljon. Työskentelen Tampereen kaupungilla kehitysvammaisten asumisyksikössä, joissa on 13 asukasta, haastavasti käyttäytyviä. Huolehditaan täällä laajasti asiakkaiden kuntoutuksesta sekä terveydestä. Tykkään ja viihdyn työpaikalla tosi hyvin. Täällä on hyvä työporukka. Täällä pääsee visioimaan ja toteuttaa itseään. Myös urheilullisesti pystyy käymään asukkaiden kanssa lenkillä. Meidän työ on kannustaa ja ohjata arjen asioissa ja auttaa selviytyyn arjen askareissa. Joo, Aminin vastuukouluttajana ehdotan häntä vuoden oppisopimusopiskelijaksi, koska Aminilla oli opiskelujen aikana todella hyvä motivaatio, erittäin positiivinen ja ratkaisukeskeinen asenne opiskelua ja työntekoa kohtaan. Amin on luova ja tuonut erilaisia uusia ajatuksia esille ja Amin on lähtenyt ihan eri alalta tähän lähihoitajaksi opiskelemaan, niin ihan huikea ammatillinen kehittyminen on koulutuksen aikana näkynyt selvästi ja nimenomaan oppisopimus on varmasti ollut Aminille se oikea koulutusmuoto. Ja varmaan semmoinen jalkapallotaustaisena ja jalkapalloa edelleenkin pelaamana, niin myös semmoinen niin kuin vahva joukkue ja tiimipelaaja tuli esille sieltä. Mä olen Amin työpaikkaohjaaja täällä Vuoreksessa ja minun mielestäni Amin on hyvä ehdokas juuri sen takia, että Amilla on erittäin hyvä motivaatio ja se, mikä Aminissa on hyvä, Amini tulee vetää hihasta ja jos on joku asia epäselvä, Amin haluaa ottaa selvää siitä. Hirveän reipas, avoin luonne, tykätty ihminen työpiirissä, asiakkaat tykkää, mikä on musta erittäin tärkeä asia ja myös heidän vanhemmat. Välillä soitteleekin perään ja kehuu Amin työskentelyä. On ihan varma, että tulevaisuus on hyvä miehellä. Että on hieno hoitajan alku siinä.